Perho liiketalousopisto on ravintola-, matkailu- ja liiketoiminnan alan oppilaitos ja meillä on 2 kampusta täällä Töölön kampuksella, jossa me nyt ollaan, ja sitten myös tuolla Malmin kampuksella. Ja me ollaan myös kestävän kehityksen sertifioitu ammattioppilaitos ja kestävä kehitys on yksi meidän arvoista meidän toiminnassamme. Eli tuolla pellolla hyödynnetään vuoroviljelytoimintaa, sitten me hyödynnetään satokadon raaka-aineita täällä opetuskeittiössä ja ravintolaperhossa, ja sitten niistä valmistetaan aterioita ja syntyy jonkun verran biojätettä, ja sitten me voidaan hyödyntää sitä biojätettä tuon kompostoinnin kautta maanparannusaineena siellä pellolla, niin sitten tulee sellainen kestävän kehityksen elinkaari meidän ruokatuotantoon. Eli meillä on täällä Perhon ravintolassa tämmöinen ihan erillinen keräysastia, johon biojätteet laitetaan ja kerätään ja siitä suoraan kipataan sitten sinne kompostoriin. Ja myös meillä löytyy täällä tämmöiset erilliset ohjeet, mitä kompostoriin saa laittaa ja mitä sinne ei saa laittaa. Kompostorin käyttö on ollut helppoa, kunhan me ollaan tuolla keittiössä saatu oikeanlaiset jätteet kerättyä sinne astiaan, niin sen jälkeen tämä on ollut hyvin yksinkertaista ja oppilaat myöskin itse selviytyy tästä kompostorin käytöstä todella hyvin. Biojätteen laittelu on tullut paljon tarkemmaksi meillä ja huolellisemmaksi tämän laitteen myötä, eli tässä todella näkyy se opetuksellinen näkökulma ja kestävä kehitys.